Sieltä löytyy puolustaja Radek ja Martineke. Ja nyt sitten maalin takana Toimisto on pystyssä, mutta siinä ei onnistu Havla tekemään maalia. Elias nappaa kiekon itselleen. Pelataan taas kuin yhtä maalia ja sitten tsekkipelaaja makaa loukkaantuneena ja nyt sitten katsotaan mitä siellä Radek Martinekille on tapahtunut. Kiekko oli jo ihan muualla ja senpä vuoksi tuomaristo pistää pelin poikki. 5,5 minuuttia on erää jäljellä. 9:04 oli pelattu. Lauris Dartsis 1-0 syöttäjät Mikelis Redlins ja Kristaps Sotnieks. Ja siellä kuvan ulkopuolelta on kyllä se nippanappa-kuvassa näkyy, että siellä on todella korkealla. Tästä näin se tulee. Kyllä, siinä on latvialaispuolustaja. Aika korkealla ovat kädet Arturs Guldalla, 22-vuotiaalla pelaajalla. Hän on Atlantassa pelannut 4 ottelua urallaan. Hän on Chicago Wolvesin eli AHL-liigan pelaaja. Ja siinä nyt pyörittelee sitten päätään vähän, että tästäkö se nyt sitten tuli. Ja niinhän se tuli. Se näytti vähän siltä kyllä, että vaarattomalta, mutta erittäin vakavaltahan se nyt rupeaa näyttämään, koska Martinek on todennäköisesti sitten lyönyt päänsä sinne erittäin vaalisti vielä uudestaan. Kyllä isokokoinen pakkihan siinä menee laitaa vasten ja pää kolahtaa sinne kivikovaan pleksiin ja nyt sitten valitettavaa tapahtumaa heti tähän ottelun alkuun. Tämähän on ollut puheenaihe Pohjois-Amerikassa koko kauden. Katsotaan vielä. Ja kyllä se kyynärpää, kädet ovat alhaalla ja olkapää on sen verran korkealla siellä, että se osuu tsekkipuolustajaan todella ikävästi. Kulda on isokokoinen 190-senttinen 100-kiloinen pelaaja. Ja tosiaan niin kuin sanottu, niin Pohjois-Amerikassahan on tällä kaudella pitkin kautta puhuttu näistä taklauksista, jotka osuvat päähän. Ja siellä on pahimmillaan jopa Kanadan pääministeri puuttunut asiaan. Johtuen juuri siitä, että laji on saanut paljon tietysti kielteistä PR:ää Pohjois-Amerikassa. Siellä on tietysti osa ollut juuri näitä asioita, missä kova pleksi on aiheuttanut näitä vaaratilanteita, mutta sitten on ollut puhtaasti ihan näitä sikailuja, josta sitten tämä keskustelu on lähtenyt liikkeelle. Ja kyllä se tietysti, kun Martinek on pyöryssä siinä, niin tämä taklaus tulee lähestulkoon päähän. Niin, otetaan täältä Mikalta myös studiosta ihan näkemys vaan. Näihin mitään absoluuttista totuutta ei ikinä ole, mutta kun täällä ollaan tätä tilannetta seurattu, niin mikä on arvioisi tuosta taklauksesta? No, musta ainakin näyttää tässä, kun katsottu muutaman kerran, että ei se osuisi päähän. Että enemmän katsoisin, että silloin ranteet menee sinne jotenkin, mutta miksi se jäisi vähän makaan. Että kyllä sen jotain on päähän täytynyt juttua tulla, koska ei se nyt, jos käsivamma tulee, niin ei sen takia jäädä tuonne muuta kuin jalkapallossa. Siinä nähtiin, että Martinek yritti vielä lähteä luistelemaan kohti vaihtoaitiota, että kyllä ilmeisesti nimenomaan niskan pään seudulle tämä tälli luonnollisesti tulee, mutta jollakin tavalla jälleen vaikutti vähän sun kannalla samalle linjalle, että ei siinä päähän missään tapauksessa ainakaan yritetty, eikä kädet niin ylhäälle nousseet. Joo, ei siinä ollut kyllä oikeastaan, niin kuin, en mä ainakaan nähnyt siinä oikeastaan mitään rikettä, että tietysti mulla ei ole tuomarikorttia, että turhasta on sen enempää spekuloida täältä. No, näiden kisojen jälkeen hommataan sinulle sellainen. En taida käyttää sitä.